oma. Biisi toimii edelleen. Limmumiska hoitaa. Limmumiska hoitaa. Kyllä toimii varsin erinomaisesti. Limmumiska, mitä sulle kuuluu? Niin, tohveli. Mitäs mulle kuuluu? Nyt kuuluu hiljaisuutta, sun hengitystä, mun puhetta. Miska, nyt oli aika nähty vitsi. Mut arvaa mitä paitsi. No mitä? Vai mitä, et sä pelkäät ninjoja vai mitä? Ai siis pelkään ninjoja? No, en kyllä oikeastaan. Ai mukaan niinku oikeesti et pelkää? No mä en nyt oo hirveen monta ninjaa koskaan tavannut. Hoi, ilman, löydäks veto? Siis mistä? Hei! Sä oot taas vetoa, että tohvelin pelkää ninjoja! Tornadox does retard stimulated! Miska, rauhoitu. Oi oma! Oisit nähny itses! Jatka lihot! Apua, auttakaa, soittakaa ambulanssi! Mä en ollut tollain. Kuka mä oon? Äiti! Isä! Olen joutunut ninjamestari Limusakin Miskasanin hyökkäyksen kohteeksi. Auttakaa! Mä en ollut! Auttakaa! Miska! Mä en ollut tollain! Hei, ihan oikeesti nyt riittää. Miska, tuu ylös sieltä. Räpäytit! Mähän sanoin, että sä pelkäät ninjoi. Limmumiska hoitaa. Limmumiska hoitaa. Miska, oliks tää nyt tässä? Limmumiska hoitaa. No, riippuu siitä. Haluatko sä niinku maksaa sen 100 nyt vai myöhemmin? Ei, nyt oikeesti, Miska, ala laputtaa täältä. Onks muuten pakko käydä suihkussa, jos ei tullut hiki? On. Kiitos, Limmumiska!